Olen täällä kuvaamispaikalla ja Lauran pitäisi olla täällä myös, mutta ei häntä näy. Käydäänpäs katsomassa vähän paikkoja. Laura! Laura, missä olet? Moi! Siellähän sinä olet. Kerroinkin juuri katsojille, että olet myöhässä, mutta et sinä näköjään ollutkaan. Mitäs sinä siellä teit? Mä vaan ajattelin tulla valmiiksi ja ajattelin yllättää. Okei, no hyvä, että et ollut myöhässä. Kuinka paljon sinä tykkäät lumesta? Näytä meille täällä maan päällä. Niin, kuinka paljon sinä tykkäät lumesta? Tosi paljon! Okei. Ja jos haluat, voit näyttää meille pari juttua lumikinoksessa. Tänään meille tulee seuraavassa osassa tätä jaksoa, niin tulee erikoisvieras Lauran pikkuveli Luukas. Kuinkas vanha Laura Luukas on? 4. Okei. Oletko tehnyt, Laura, vielä yhtään lumitunnelia? Kaikki on riittänyt. Okei. Ui! Vaa! Joo. Liukuu. Laura, haluaisitko sanoa jotain katsojille? Niin. Niin? Mitä haluaisit kertoa? En mä tiedä. Niin. Lumessa on kiva ja käydä ja pitää olla tosi paljon ulkona. Okei. Käytkö itse paljon pihalla? Joo. Kuinka paljon? Näin paljon! Se on aika paljon. Joo. Sano hei hei katsojille. Hei hei!